se on lyhyt turnaus, siinä tarvii nopeasti hitsautua yhteen ja olla asiat, niin pelilliset asiat kuin roolit selvillä, että siinä tarvii olla kaikki nopeasti valmiina. No loistavat mahdollisuudet. Suomi on tunnettu siitä, että meillä on aina kasassa joukkue ja sillä me voidaan varmasti pärjätä nyttenkin ja lyhyt turnaus alusta asti, kun ollaan valmiita ja tiedetään just ne roolit sun muuta, niin mä uskon, että Suomi pärjää kyllä. No valtava apu, että siellä on monta jätkää, jotka on pelannut aika monet olympialaisetkin, että ketä nuoria jätkiä siellä ja ensikertalaisia siellä onkaan, niin varmasti tulee apua vanhemmilta pelaajilta. No juuri sinä, että sitten niiden yksilöiden tarvii pystyä pelaamaan joukkueelle ja tehdä sitten yhteistä pelisuunnitelmaa, että totta kai jokainen joukkue sitä yrittää, mutta se, joka siihen pystyy parhaiten, niin se yleensä on sitten pitkällä tunnauksessa.